mulla ei ole medikittiä sulle, että jää tähän johonkin passiin. Sieltä tulee kohta omaa sitten tuolta kirkolta päin tänne. Hei, tuolla on puun alla suoraan edessä musta äijä. Tähtää tänne päin. Onko? Onko se on? Mä menen kattoo. Suojaa siitä. Etenen vaanuuni tiedoksi, etenen tohon kirkolle, siellä on puu alla edelleen jätkä. Mä menen kattoo mikä mies se oikein on. Mä näen viholliset. Onko kylässä omia? Kylässä omia. Se juoksee kylässä. Sauttiin päin. Saiko Billy? Mä oon nyt kirkosta suoraan länteen. Hyviä osumia vaunulta. Yksi vihollinen tuhonta. Jostain kaukaa kuuluu taakin ääntä. Onks teidän? Kuule pidiin. Oma vaan. Tämä on. Vili kuulee, tapoin yhden Spetsnazin takia. Joo, näkyy. Kuitti. Vihollisessa Spetsnazia on kaupungissa, niin ampuu sieltä väärin granaatteilla ja pallon. North East. Ja North East. Se juoksi tänne salttireunalle. Mut sekin väärin granaatti tyyppi ei oo.